Henrikin kanssa lähdetään kuukaudeksi reissuun Palille ja Lombokkiin ja siihen viereisille saarille. Me nyt haudattiin Filippiinihaaveet ja ajateltiin, että me tehdään sitten joku erillinen reissu sinne. Kun me ajateltiin, että kuukausi on liian lyhyt aika lennellä Palilta Filippiineen, niin me ollaan sitten siellä niillä pikkusaarilla ja muilla. Mä en ole ikinä ollut kuukautta poissa, eikä ole kyllä Henrikkään. Onko? Ei varmaan. Mä oon tehnyt tämmösen ihanan pakkauslistan, mitä kaikkea mun pitää ottaa mukaan. Täällä lukee muun muassa musta saali, keltainen saali, kukkasaali, saali. Mä en tiedä, miten noi mahtuu mun matkalaukkuun, mutta mä sitten ainin ne Henrikin laukkuun, jos ei ne mahu. Koska kaikki pitää saada mukaan. Eka yö me ollaan Bangkokissa. Ja sit seuraavan päivänä lennetään sieltä sit sinne Denpasaariin. Ja Bangkokista voisi sitten vielä ostaa jotain. Tsemppi. Vähän. Joo. Ei. Kiitos. Kiitos. Täällä olisi vaikka mitä uimasortseja sulle, se pystyy tällä. Niin. No, kyllä ihan makea. Ihan törkeä jäänyt. Olisiko jopa keltaista? Jopa näin. Täällä on meidän kylpyamme. Mennään vaahtokylpyyn tänään. Joo. Ja purkan suihku. Joo. Ja sitten tämmönen hieno lasiverho. Epero. Lasi. Ja mun sänky. Ja Henrikin sänky. Se on hyvä pieni rako tossa välissä. Sitten täältä avautuukin tämmöset sitten. 24. kerros. Sittenkin tätä puutyö. No miten? Mutta ei ovea auki. Ei niin. En mä saa tätä, Henri. Voit sä yrittää? Vaa se lukko. Noi.
ei auki. I would like to have one first pineapple juice, please. Can I have one? Nyt tulee. Joo. Ei tullut meille. Orange juice. And one pineapple juice for you. Thank you. Merci, Sainz. Tää on niin matalalla tää vesi, en mä pysty juoda äsken. Mä tulin aina.